mulle sama on kuitenkin pois on älys. 15 kesää mä häntä imosin ja sitten nähtiin kääntymässä musta limosin, joka hänet vei pois eikä ajajana nyt kukaan. Miksi hän mulle tehnyt tämän ois ja kertomatta osoitetta livahtanut pois? Kuka kumma on tuo mies, ken hänet on saanut mukaan? Eilen sen kun kuulla sain, epäilen vielä korviain. Pois on älis. Joku kertoi hänen nousseen koneeseen, joku junaan taas astuneen. Mulle sama on kuitenkin, pois on älis. 15 kesää ei yhtä vähemmän, mä mietin kuinka saisin hänen suhteen lähemmän. Minut päivittäin kun minä aina näin silloin ennen. Viehkein tyttö oli hän, ja joka hetki tahdon häntä yhä enemmän. Minut lumosi toneitonen ihanin tuulen mennen. Kun mä sain kuulla uutisen tuon, niin mä uhkasin, että nyt juon. Pään heti täyteen. Lohtu se ois, kun unohtain koskaan kai häntä mä vois. Miksi luotani lähti hän pois? 15 kesää mä salaa rakastin, ja tunteitani käsitteli hän kuin pakastin. Mä kun melkein rakentaman aloin lemmen pesää. Mutta kun yksi kulmille mä jäin, niin apeana ajatus on enää mielessä, että minulle ei koskaan tulla vois uutta kesää. Ilman häntä ei tulla voi mitenkään uutta kesää.